Joo, lähdetään seuraavan puhujan pariin. Ja hän on äärimmäisen lämminhenkinen, hyvin pidetty johtaja omassa tiimissä. Ja hän on saanut todella, todella tehokkaasti asiakashankinnan monistettua eteenpäin. Ja eilen top-tiimistä palkittiin, eli tarkoittaa sitä, että on vähintään se 100 henkilökohtaista asiakasta. Todella, todella kova suoritus. Eli ei muuta kuin toivotetaan isoin aplodein lavalle Crown Maima Kinnunen. Kaupat. Hyvä. Meillä on todella upea tuotekonsepti. Meillä on todella upeat tuotteet. Meillä on tuotteet, jotka täydentää jokainen tuote toistansa. Meillä on tuotteet, joita jokainen ihminen voi käyttää joka ikinen päivä. Kuulostaa aika helpolta ja hyvältä. Meillä on myös tuotteet, jotka on mahdollisia ihan joka ikisen ihmisen maailmassa käyttää. Olipa tulotaso on mikä hyvänsä. Pikkusen itse aktivoitumalla suosittelun kautta jokainen meistä voi saada me omat tuotteet ilmaiseksi käyttöönsä. Mie tuun käymään tämän hetken aikana 6 erilaista arjen haastetta, jonka kautta esittelen teille tuotteet. Ajatus on se, että sinä voit poimia sieltä mun esityksestä erilaisia pikkupalasia. Eli jos tapaat asiakkaan kaupungilla extempore, etsi haaste, se hänen arjen haaste ja käy se tuote hänelle läpi. Mutta kun me pidetään esitelmiä, kotikutsuja, luentoja, niin me voidaan sitten jokseenkin tällä tavalla esitellä meidän upea tuotekonsepti. Minun tehtävä on nyt tämä konsepti myydä teille. Se onkin kova homma. Eli minun pitää nyt keskittyä yhteen asiaan, mihin me keskityn joka ikinen kerta, kun mietin asiakkaita. Joka ikinen kerta, kun tapaan jonkun ihmisen kaupungilla. Joka ikinen kerta, kun menen pitämään jotakin luentoa tai tapahtumaa. Minä päätän joka kerta, että jokainen ihminen kiinnostuu meidän tuotteista. Jokainen teistä ostaa multa tänään nämä tuotteet. Katsotaan, onnistunko. Ensimmäinen arjen haaste on suolisto. Onko muuten tässä salissa yhtään ihmistä, jolla on suolistohaasteita tai jonka tutulla on suolistohaasteita? Yes, eli nyt mulla on ainakin 500 asiakasta tulossa tästä salista. Suolisto on meidän yksi tärkeimmistä elimistä. Meidän suolisto on meidän toiset aivot, joista on suora yhteys aivojen ja suoliston välillä. Jos meillä voi suolisto huonosti, niin meillä voi ihan koko ihminen huonosti. Oletteko kuullut, että ihmisillä olisi aivosumua, olisi väsymystä, olisi kyllästymistä? Totta kai voi olla vatsakipuja, voi olla iho-ongelmia, voi olla ihan mitä vaan. Joskus ne johtuu suolistosta. Yleensä ne johtuu suolistosta. Ennen jos mentiin lääkärille ja sanottiin, että mulla on aivosumua, väsymystä, kyllästymistä, tutkittiin aivot ja ehkä psykiatrilla tai psykologilla saatettiin käydä. Nykyisin tutkitaan aivot ensimmäisenä. Suolisto ensimmäisenä, sori. Suolisto on tosi tärkeä tehtävä. Meidän ravinto on tänä päivänä tosi prosessoitua, tehoa kasvatettua, tehoa viljeltyä. Meidän kuidut muun muassa, mitä saadaan, niin me saadaan nykyisin paljon vähemmän kuituja, mitä ennen. Kuitu on huonompi laatusta. Ja mikä sen kuidun tehtävä on siellä elimistössä? Sen tehtävä on kerätä pois kuona-aineita, lääkejäämiä, antaa meille energiaa sinne elimistölle, puhdistaa suolistoa. Kuidut on myös elintilaa äärettömän tärkeille maitohappobakteereille, jotka on meidän puolustusmekanismin yksi tärkeimmistä osista. Jos maitohappobakteerit voi hyvin siellä elimistössä, niin meidän suolisto
kuidut ruokkivat niitä ja me pystytään puolustautumaan niitä taudinaiheuttajia vastaan muun muassa. Cinsino on vastannut tähän arjen haasteeseen tuotteella. Jotta me jokainen saatas joka ikinen päivä se oikea määrä niitä hyviä arvokkaita kuituja sinne meidän suolistoon hoitamaan meitä, meidän pitäisi syödä 8 omaa kourallista hedelmiä, vihanneksia, marjoja, juureksia, pähkinöitä, levää, kokojyvää joka ikinen päivä. Me opetan tätä joka päivä ihmisille ja pyrin toimimaan sen mukaan. Mut voin kyllä huomata, että ainakaan 3 päivän tämä minun tavoite ei ole täyttynyt. Sen takia minun täytyy ottaa kuitua vähän purkista. Cinobiotic on Cinsinon kehittämä kuituvalmiste, joka auttaa sinua tämän haasteen korjaamisessa. Eli 5 eri luonnon kuitua purkissa. Siellä on muun muassa kauran beta-glukaani, siellä on myös psylliumin kuorijauhe ja niin edelleen. Jos et saa 8 kourallista syötyä joka ikinen päivä ruokaa, josta saat hyviä kuituja, niin tässä on sulle helppo konsti, turvallinen ja luonnonmukainen konsti siihen. Arjen haaste numero 2 tässä listassa on se, että me ollaan rasvattomia. Meidän ravinnon imeytyminen on heikkoa, koska meidän solut eivät pysty välttämättä nykyään ottamaan ravintoaineita niin hyvin vastaan kuin ennen. Meidän solukalvolla rasvahappotasapaino on pielessä. Miksi rasvahappotasapainon tulisi olla kunnossa? No, äsken jo sanoin, ravinnon imeytyminen on tosi tärkeä osa siinä. Kun meillä on riittävästi omega-3 kalasta saatavia hyviä rasvahappoja solukalvolla, niin meidän solu ottaa hyvin ravintoaineet vastaan siitä ruuasta, mitä me syödään. On tosi tärkeää, että solukalvolla on riittävästi omega-3, eikä välttämättä niin paljon sitä omega-6, jota kasvirasvoista muun muassa saadaan. Sen takia, koska omega-3 lisää elimistön eritteitä, eli kun me saadaan oikea rasvahappotasapaino sinne solulle, niin meidän elimistö alkaa voida hyvin. No, mitä eritteitä? Silmät ei kuiva, syljen eritys lisääntyy, suoliston eritys lisääntyy, jolloin ruoka pilkkoutuu paremmin, meidän nivelnesteet voi paremmin. Eli elimistö normalisoituu niin kuin sen pitäisi toimia. Ja Cinsino on vastannut tähän arjen haasteeseen numero 2 kehittelemällä kalan lihasta puristettu omega-3 rasvahappovalmiste, siihen lisättynä oliiviöljy. Tuote on testiperäinen, eli voidaan jokainen testata oma rasvahappotasapaino, mitä se tällä hetkellä näyttää. Voitaisiin ajatella, että tämä on muuten just se tuote, jonka sinä otat sieltä ruokakassista, ruokakaupassa käynnin jälkeen. Se on ruoka. Se kuuluu meidän jokapäiväiseen ravintoon. Ei mietitä, että se on ylimääräistä jostakin kaupan hyllyltä, jota otetaan, vaan tämä on jokapäiväinen todella tärkeä meidän ruoan ravinnon osa. Arjen haaste numero 3 on se, että meidän ruoka, kerroin jo aluksi, on prosessoitu, tehokasvatettua, tehoviljeltyä. Siellä on paljon vähemmän ravintoaineita, mitä oli esimerkiksi 60-luvulla. Silloin kun 70-luvulla alkoi ruokateollisuus tulla, niin ruokaa ruvettiin säilymään eri tavalla. Sitä ruvettiin kasvattamaan paljon voimakkaammin. Se on vienyt meidän ruuasta ison osan niistä tärkeistä ravintoaineista. Fytoravinteet, eli kasviperäiset ravintoaineet, ne on meille elintärkeitä, ne imeytyy hyvin meidän elimistön. Ja jos me jokainen syötäisi joka ikinen päivä se 8 omaa kourallista hedelmiä, vihanneksia, marjoja, juureksia, pähkinöitä, kokojyvää luomuna, niin me varmasti saataisiin iso osa niistä tärkeistä ravintoaineista. Mutta niin kuin taas jokainen miettii, että ei vitsi, että minä ehkä syön 3 tai 4, se ei riitä, silloin meidän on otettava purkista. Mennäänkö apteekin luontaistuotekauppaan ja otetaan A-vitamiini, B-vitamiini, C-vitamiini, D-vitamiini. Minä uskon, että täällä salissa voi olla yksi ihminen, joka sen osaisi tehdä.
osaisi valita itsellenne oikeat määrät, ottaa oikeaan aikaan oikeat vitamiinit, hivenaineet, ravintoaineet. Mutta kun myö ei välttämättä tiedetä, mihin päivän aikaan ja mitä ja mikä täydentää vitamiineissa, hivenaineissa toisiansa. Tsinsin on vastannut tähän haasteeseen Extend fytoravinteella. Fytoravinne, jossa kaikki aineosat on luonnollisia. Ei ole synteettisiä aineosia, vaan luonnolliset aina paremmin imeytyy meidän elimistöön. Siellä on muun muassa kaikki vitamiinit, muun muassa 8 eri E-vitamiini, kaikki B-vitamiinin, B-luokan vitamiinit. Siellä on K2-vitamiini. K2-vitamiini on todella tärkeä tänä päivänä auttamaan meidän verisuonten puhdistuksessa, sanottaisiko näin. Ne on vähän kuin nuohovat verisuonia ja poistavat sieltä kalkkia ja vievät ne meille luustolle käyttöön. Siellä on todella paljon antioksidantteja. Kurkuma poistamassa tulehduksia. Siellä on luteeni ja lykopeeni tomaatista. Lämmitäkää tomaatit aina kun syötte, niin saatte paljon lykopeenia elimistöön. Se suojaa meidän silmiä muun muassa auringon UV-säteilyltä. Siellä on beta-glukaania, joka parantaa meidän immuunipuolustusta. Siellä on parsakaaliuutetta, joka räjäyttää kaikki antioksidantit meidän elimistölle käyttöön. Extend oli se tämän haasteen vastaus Tsinsinolta. Arjen haaste numero 4 on se, että meillä on aina kiire, meillä syödään pikaruokaa, mennään huoltoasemille hakemaan sämpylä, kahvi ja jatketaan matkaa. Saadaanko me riittävästi hyviä ravintoaineita niistä? Tsinsin on haaste tähän on Lean Shake, joka on äärettömän hieno aterian korvike. Siinä on 25 vitamiinia ja hivenainetta kaikki. Siinä on paljon aminohappoja. Lean Shake on hyvä ruokalautasen täydentäjä. Eli jos tuli pikaruokaa syötyä, niin voidaan ottaa tämmöinen. Se on hyvä painonhallintaan palautusjuomaksi. Sillä pystytään hoitamaan myös meidän tärkeitä suolistoa, mistä ensin oli puhetta aikaisemmin. Itse tykkään tästä, että on laukussa ja huoltoasemalla ei tarvitse ottaa sämpylää eikä pullaa, vaan se on hyvä kahvin kanssa välipala tai ruoka. Arjen haaste numero 5. Kemikaalirasitus, iho. Tiedättekö, iho on meidän suurin elin ja meidän ihosta näkyy kaikki epätasapaino, mitä meidän sisällä on. Jos meidän suolisto voi huonosti, meidän iho voi huonosti. Jos me ollaan stressaantuneita, väsyneitä, iho näyttää huonolta ja voi huonosti. Mutta mikä on tosi iso ongelma, ja minä olen kosmetologi opettaja ammatiltani, ja tämä on minun suuri intohimo, tämä seuraava tuote, josta puhun. Mutta se, että me saadaan hirveästi kemikaalirasitusta nykyään joka paikasta. Meillä jokaisella on vaatteet päällä, niistä irtoaa kemikaaleja. Me saadaan lattioista, pintamateriaalista joka paikasta. No, tämä ei auta ehkä siihen, mutta se auttaa siihen, mitä me laitetaan ihollemme. Monet ihmiset laittaa 10 eri ainetta joka päivä, jopa enemmän, 20-30 ainetta iholle, jotka rasittaa meidän elimistöä sen ihon kautta. Tsinsin on vastannut tähän haasteeseen Skin Serumilla. Skin Serum on tuote, joka on yksi tuote täydelliseen ihohoitoon. Ei ihon puhistukseen, vaan ihon hoitoon. Se on erittäin turvallinen, eli sitä voi käyttää ihan hyvin herkille ihoille. Sitä voi käyttää silmien ympärille. Sillä voi hoitaa auringon polttamia, se voi hoitaa arpia, sillä voi hoitaa kuperoossa, eli katkeneita verisuonia, se voi hoitaa kaikkia iho-ongelmia. Ja minä aina sanon, että meidän perheessä tätä hoitoa on käytetty minun lapsen vaippaihottumaan ja minun äidin lonkkaleikkausarpeen ja kaikkeen siltä väliltä. Eli tämä on niin monikäyttöinen tuote. Serum on se, jonka kaikki haluaa. Monet meidän tuotteet on niitä, joita kaikki tarvitsee. Arjen haaste numero 6, stressi, unettomuus. Mitä se aiheuttaa meille nykyään? Se aiheuttaa meille myös niitä suolisto-ongelmia, se aiheuttaa meille ravinnon imeytymisen ongelmia, se aiheuttaa meille
niitä iho-ongelmia, se aiheuttaa meille kaikenlaisia probleemia. Stressi on yksi pahimmista asioista, mitä ihmisen kropalle voi tapahtua. Pieni stressi on tietysti se, joka aina antaa sitä tehokkuutta ja kaikkea, mutta jos stressi on jatkuva koko ajan, joka ikinen päivä sulla päällä, niin se on pahasta. Ja Tsintsin on vastannut taas tähän kuudenteen arjen haasteeseen sahramilla. Sahrami, joka on maailman kallein mauste, jo 1600-luvulla sitä on käytetty mielen asioihin. Ei silloin ollut stressiä, uupumusta, mielialaongelmia, unettomuutta ehkä. Mutta lääketeollisuus tuli ja sahrami vähän niin kuin unohtui. Sahramilla on tosi iso vaikutus. On tehty tutkimuksia, joilla se hillitsee hermoston tulehdustiloja. On tehty tutkimuksia, että se on äärettömän hyvä nuorten ahdistukseen. Siitä on tehty tutkimusta pitkässä juoksussa. Tämä auttaa parantamaan muistia. Sahrami on tuote, josta on tullut myös meikäläisen lempituote sen takia, koska ihmiset antaa siitä tosi paljon hyvää palautetta. Tuote, joka on turvallinen, sitä voi käyttää kuka hyvänsä. Minusta oli järisyttävä muutama viikko sitten, kun tapasin minun ystävän, jonka lapsi on 4 vuotta ja lapsi on syönyt 2 vuotta melatoniinia aikuisten annosta. Lapsilla on myös nykyään unettomuutta. Heillä on ahdistuneisuutta. Mikä siihen on syynä? Voiko se olla se stressi? Voiko olla kaikki, mitä meidän ympärillä tapahtuu, ruudut ja hirmu hektinen elämäntilanne? Meillä on tuotteet käsissä, joilla me voidaan auttaa tosi paljon ihmisiä voimaan paremmin, todella paljon auttaa ihmisiä normalisoimaan elimistönsä toimintoja. Minä olen kertonut nyt teille 6 haastetta. Minun haasteet olivat suolistohaaste. Siellä oli ravinnon imeytymishaaste, eli suoliston oli Tsinobiotic, ravinnon imeytymiseen Balance Oil. Meidän täytyy puustata joka ikinen solu, joka ikinen päivä. Mahtavalla määrällä ravintoaineita, siihen meillä on haaste. Haasteeseen vastataan Extend, monivitamiini fytoravinteella. Sitten meillä oli pikaruokaongelma, me otetaan Lean Shake siihen joka ikinen päivä. Sitten meillä oli iho-ongelma, kemikaalirasitus, myös saadaan sitä rasitusta. Meillä on 1 tuote, mitä voidaan käyttää. Vähentyy myös purkit sieltä kotoa, oli Skin Serum. Ja sitten me voidaan saada vielä hyvät unet vivalla. Ja tämä kaikki 6,50 € per päivä. Tuliko kaupat? Yes. Hyvä, kiitos.